No niin, ja siinäpä on nyt pottukoira kakku. Täältä kakku ja se on kyllä hienon näköinen. Harrasteleipurin tekemejä. Mille liet tämä tehty? Se on kyllä just tuo lokoukki osattu tehdä oikeinlaisia. Noin. Se oli salamiakin tämän laksin makuun, kun tämä nyt olikaan. Ja on. 5/5 on kyllä. Annetaan kakulle arvosanas. Se on tuo kuoron salamiakki tässä ja sitten tässä on muuta tuommoista sitruksen makua ja mitähän tässä on. Mutta on hyvä. Pitää tuossa kohta tuo kakkua mukka ja tai ilmalla mennä sitten tuohon emänän luo ja minne syömään kakkua ja ja tekemään jotta vähän muutakin, mutta eilen käytiin tuossa karaketa vähän laalamassa ja sitähän minä pikkusen potturaditakin. Pari tuntia piisinä syntymäpäivän lähetystä ja tai eipä se tänne tule sen kummasemmin juhlittua, vähän kakkua nuomaria ja sitä selvä. Puula pois sieltä nyt, et syö kakkua kuva. Sehän on sateinen sunnuntai täältä Iisalmesta. Tuulla ja sattaa niin vitusti, että voi vittu. Tuonne on näköjään kukka tullut tuas. Nuapuri on tullut taas tutun kesäkukan siihen. Mistä Bruno saa syyä sitten alasen. Eikö tässä ihmetä? Emänän kanssa on tullut tuossa pyörittyä ja näin poispäin. Tänneltä huomenna minä tiedän sitten sen kysymys vastas. Mulla on ne kysymykset nyt mitä on sen tupettia.comin kautta tullut, niin pitää sitä sitten värkätä joku jonkunlainen video niin ja näin. Tuossa kun miettii nyt, niin eihän tässä niinku ollut ongelma minun katsojille. Katsojille ollenkaan nämä minun elämän muutokset, mitä näissä on tapahtunut, että niitähän tapahtuu. Tässähän kuuluu normaali elämä, että elämään pystyy muutoksia tulemaan ja nyt kun on tullut, ja onhan tässä nyt tullut puolen vuoden siis niitä muutoksia aika paljonkin. Niin kuin esimerkiksi onhan minä sanonut tuossa puoli vuotta sitten, että minä aion sinkkuna olla ja plää, mutta siihen nyt on tullut tuossa, että siihen on nyt muutos tullut ja sehän nyt tääsjärki, kyllähän se tääsjärkinen ihminenhän se älyää, mutta sitten tämän naisen puolelta siellä on nyt yksi idiootti, joka nyt ei sitä älyä, että se ei tämän naisen yksi eksä ei nyt sitä niin kuin sisäistä, että homman nimi on nyt tämä ja sillä sipuli, että se ei nyt järkkiin tunnu menevä. Ja se kaveri on niin kuin paljon nuorempi kuin se itse pojan loppihan se nyt on, niin ei se tajua, että välillä tullaan viestiä, kun se aikko tappoi itsensä ja blää, että siinä on niinku itsesäälissä mennä master levelillä nyt, että mulle se on sanonut, että tulee hakkoomaan hänet ja kaikkea tämmöstä ja sitten aikaisemmin sanoin sille, että suota minä sen pää seinän lyö, että jos se sen vaatii, niin sitten se kiänty tuos, että joo, tämä on nyt laiton uhkas. Sinä uhkasit hänen pää lyö seinään. Ja kuitenkin se itse kerjee sitä. Ja sitten se tuossa kiänttyy. Ja sitten tuossa siitä se kiänttyy. Alkaa mussutus. Tulee hakkoomaan hänet. Ja oi hyvä. Että voi hyvä päivä. Voipiko vittu joku olla noin idiootti oikein? Minäpä vastaan sen. Kyllä voi. Ne kun on ennen asunut samaan osoitteen alla tämän naisen kanssa, niin siinä on auto ollut tämän vitu juipin nimissä. Jonka kuitenkin tämä tyttö on nyt maksanut. Nyt sinne ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun tämä pitää tämän naisen ostaa uusi auto, koska se ei suostu antamaan paperita siitä tälle tytölle, että se saa se omiin nimiin, se auto. Ei sitten millään. Tässä ihmiset näette, että miten hankalalta se on jostaa persereijästä päästä eroon. Puukkaista lokulla on häirikönyt.
Häirikönen luja. Sinä olet pilannut minun elämään, kun sä olet ruvennut seurustelemaan pottukoiran kanssa. Minä en anna sinulle autoa, koska sinä seurustelet. Sinä olet ruvennut seurustelemaan. Minä tapan nyt itseni.